Hyvät pirkanmaalaiset, tosiaan tulin tänne, en tullut Helsingistä, vaikka on STM:stä, tulin Viitasaarelta, eli Keski-Suomesta, että STM:ssäkin on tämmöisiä uusia tuulia, että voi tehdä virkamiehetkin etätöitä ja olla eri työpisteissä. Mutta Lapessa ollaan lasten hyvinvoinnin, terveyden ja oppimisen asialla. Et siinä mielessä me nyt pikkusen lavennetaan sitä näkökulmaa myöskin tuonne koulu- ja sivistystoimia niiden lasten arkiympäristöjen puolelle. Ja oli hyvä, että täällä oli paikallakin muutamia sivistystoimen edustajia. Tietenkin joku voi tässä nyt miettiä, että onhan tässä nyt aikoihin eletty, kun on STM:stä tullut ihminen puhumaan sivistyspalvelut lasten, nuorten, perheiden osana, että onko tämä nyt joku vallankumous, että STM, kun se ohjaakin tätä asiaa, niin siitä ei ole kysymys, vaan tämä on meidän tämmöistä uutta oppimista ja yhteistyötä, että nähdään, niin kuin tässä alussakin, että vaikka oltiin eri hallinnonaloilta ja sotesta ja sivistyksestä ja terveydestä, niin kaikki oli kuitenkin lapsen asialla. Että tämä lapsen asia ja lapsen näkökulma meitä kaikkia yhdistää. Mutta niin kuin ajatuksena ei ole se, että sen kummemmin niin kuin sosiaali- ja terveyspalvelut tai sivistyspalvelut olisi ikään kuin toistensa pikkuapulaisia, vaan että me kaikki toimittaisiin yhteisesti sen lapsen ja nuoren ja perheen tarpeet mahdollisimman hyvin tunnistaen. Mutta lähden liikkeelle semmoisista asioista, kun tuossa sanoi, että kaikki muuttuu ja ihan putoaa kärryiltä, niin on toisaalta tässä lasten, nuorten, perheiden kannalta, jos ajatellaan, niin asioita, jotka ei niin välttämättä muutu, vaikka tulisi mikä sote tai ei tulisi sote. Eli tässä, kun tätä muutosohjelmaa lähdettiin muutamia vuosia sitten miettimään, että miten nämä palikat saataisiin kohilleen, niin meillä oli kaksi semmoista hyvin tärkeää peruslähtökohtaa, että yksi on toi lapsen ihmisoikeudet, eli se kansainvälinen sopimus, missä Suomikin on mukana, että jokaisella erilaisella lapsella on oikeus kehittyä siihen omaan parhaimpaansa, ja koskee se, ja se hyvinvointiajatus on hyvin laaja, että se on sekä fyysistä, psyykkistä, henkistä, moraalista, myöskin hengellistä hyvinvointia. Täällä oli seurakunnistakin ihmisiä paikalla, niin vallaan se, myöskin se näkökulma on sisällä tässä lapsen oikeuksien sopimuksessa. Ja sitten yksi tärkeä, mikä me nyt ihan sillä tavalla, niin kuin, emme tarvittu siihen mitään YK-sopimusta, vaan niin kuin ihan terveellä järjellä ajateltiin, että jokainen lapsi tarvitsee lähelleen turvallisia ja välittäviä aikuisia. Että se on myöskin semmoinen yksi tietynlainen niin kuin peruskivi tässä LAPE-asiassa. No jos sitten, mietitään, tavallaan että me puhutaan niin kuin myöskin näistä tavoitteista, niin mä että jos te ihan hetken vaikka miettisitte mielessä tai teidän vieruskaverin kanssa, että mitkä semmoisia lasten hyvinvoinnin joko ongelmia, pulmia tai semmoisia, mitä pitäisi sitten niin kuin vahvistaa, niin kuin teistä olisi niin kuin akuuteimpia täällä Pirkanmaalla. Että mä en nyt hae semmoisia, että mitä palvelua, mille palvelulle pitäisi tehdä mitä, vaan että mille lasten hyvinvoinnin jollekin ongelmalle tai pulmalle te haluaisitte tehdä jotakin. Miksi te olette tässä mukana? Jos te puhuisitte vaikka ihan hetken, ei kovin pitkiä porinoita pietä, mutta niin kuin vähän mietitte sitä. Joo, nyt puhe kiihtyy kohta. Teillä oli varmaan niitä kyllä mielessä jo, ehkä te olette neuvottelemaan, mutta sanokaapas innokkaimmat, aloitetaan nyt vaikka tältä puolelta. Kukas sieltä, sano sinä, mikä sulla tuli? No, meidän tuli tässä siis vanhemman vointi. Mm-hmm. Niin justiin, joo. Mm. Kyllä. Mitäs tällä puolella, olisiko joku jotakin? Ole hyvä. Somen käyttämisen rajoittaminen. Joo. Mikä se ongelma siinä on siellä somessa sitten? Siellä kiusataan paljon ja koulusta, kun tulee sen kanssa joutuu tekemään, niin
tekemisiin, että kovin paljon ne lapset viettävät siellä aikaa. Joo. Ja juttuvat sinne ja kyllä siellä viettävät aikuiset. Joo, että kiusaaminen ainakin liittyy. Oliko tässä vaiheella kellään semmoista, että mitä lasten hyvinvoinnin asiaa tai pahoinvoinnin ongelmaa te haluaisitte? Huoltajuuskiistat. Joo. No tässä tuli monia ja teillä varmaan mielessä myöskin vielä sitten monia muita. Että semmoisia, mitä tässä LAPE-työssä asetettiin alussa, niin mietittiin näitä lasten hyvinvointiasioita aika paljon niin kuin ihmissuhdekeskeisesti. Että mietittiin niitä, että ei niinkään sitä, tämä Jaakko sanoi tuolla alussa, että alkoholia, tupakointia ja ylipaino, ei niinkään menty siihen linjalle, vaan tiettyjen niin kuin lasten mielenterveydenkin ongelmien juurisyihin. Eli siihen, että miten me, jos halutaan sitä lasten hyvinvoinnin, terveyden ja oppimisen yhdenvertaisuutta, niin aika monet niistä pulmista sitten kytkeytyy kuitenkin siihen ihmissuhteisiin. Joko siihen vanhempien kykyyn niin kuin toimia vanhempana, voi liittyä siihen vanhempan sairauteen tai johonkin muuhun tämmöiseen tekijään, yksinäisyyteen, kaverien puutteeseen tai kiusaamisongelmiin ja myöskin siihen niin kuin koulun kiinnittymiseen myöskin sillä niin kuin henkisessä mielessä. No toisaalta tässä Jaakon esityksessä oli myöskin rahat esillä ja kyllä me tietysti sitäkin mietittiin, että ei me niin kuin ihan jätetty unholla, että no me vaan nyt parannetaan tämä maailma ja sitten Jaakko hoitaa raha-asiat, vaan että niin kuin mietittiin, että kyllä myöskin sitten, jos kyettäisiin toimii järkevästi, ja siitä on näyttöäkin monista kunnista, että on saatu se palvelukokonaisuudet toimimaan ja se lasten ihmissuhteille tukea niin ne vaikeat huoltajuusriidat vähenee, lastensuojelu ja lastenpsykiatrian tarve vähenee ja sitä kautta se veronmaksajien kustannukset vähenee. Että mietittiin, että voisiko näitä niin kuin yhtäaikaisesti saada toimimaan. Ja semmoisia tärkeitä niin kuin ollaan periaatteita ja näkökulmia, mitä meillä tässä LAPE-työssä niin kuin linjattiin, oli tietysti se, että me tarvitaan sitä sopivaa tukea oikeaan aikaan, eli että ei tulla palokuntana paikalle eikä liian myöhään, tai eikä pallotella perhettä luukulta toiselle, vaan että se perhe ja lapsi ja nuori kohdattaisiin mahdollisimman hyvin, ja hän saisi sen tuen, mikä on hänellä tarve, eikä sen, mikä kunnassa on tarjolla, tai sen, mikä sen ammattilaisen mielestä niin kuin tuntuisi, että tätä mä haluaisin sulle antaa. No, myöskin sitten se hyvinvoiva lapsi oppii ja kasvaa, on tosi tärkeä sosiaali- ja terveystoimia ja sivistystoimia yhdistävä ajatus. Eli koulussakin on oppimistulosten eriarvoistumista, joita kaikkia ei kyetä pelkästään niillä koulun puhtaasti pedagogisilla toimilla ratkomaan, vaan tarvitaan myös sitä lapsen muun arkiympäristön kannattelevuutta. Se voi liittyä myöskin siihen kaverisuhteeseen, kotiin muuhun ympäristöön, millä tuetaan sitä lapsen oppimista. Ja sitten tähän liittyy myöskin ne poliittisten päättäjien asiat, että mihinkä ne rahat laitetaan ja minkälaisella periaatteella toimitaan, arvioidaanko niitä päätösten lapsivaikutuksia, eli se lapsiystävällinen kunta- ja maakunta-asiat. Ja me tuommoista kolmea, aina sanotaan, että pitää olla kolme pointtia, niin tässä meillä kolme pointtia tässä näkökulmassa on myöskin tuo hyvää arkea yhdessä ja lähellä. Ja tuo hyvää arkea ajatus tarkoittaa sitä, että monesti kun aletaan näitä palveluita kehittämään, ja tässä sotessakin, niin aika usein puhutaan, että meidän pitää saada palvelut sovittumaan yhteen. Ja sehän niin kuin kuulostaa, että sehän on tosi tärkeä ajatus, että palvelut sovittumaan yhteen. Mutta sitten jos oikein ajattelee sitä niin kuin loppuun asti, niin ei sehän oikeastaan niin kuin riitä sen lapsen ja nuoren kannalta, että ne palvelut sovittuu yhteen keskenään, vaan että nehän pitäisi niin kuin sovittua sinne lapsen ja nuoren arkeen mahdollisimman hyvin. Että siinä on niin kuin kuitenkin semmoinen hienoinen ero, jota me halutaan tässä niin kuin muistuttaa, että pitää ajatella se loppuun asti. Ne ei ole toisiaan poissulkevia. Ja sitten se yhdessä, eli tämän sosiaali-, terveys-, sivistystoimen ja kaikkien niin kuin lasten kanssa toimijoiden toiminta, että se olisi enemmän niin kuin lapsilähtöistä kuin sitä hallintokuntalähtöistä. Ja lähellä tarkoitamme paitsi sitä fyysistä läheisyyttä, joko sitten fyysisesti läheisten palveluiden, digitaalisten palveluiden
kotiin jollakin kuljetuksella tulevien palveluiden kautta, niin myöskin semmoista henkistä läheisyyttä, että ollaan kiinnostuneita siitä lapsesta, nuoresta ja asiakkaasta ja siitä, että mitä hänelle kuuluu ja mikä se hänen näkökulma tähän asiaan on. Ja tältä kantilta sitten lähdettiin silloin 2015-2016 kehittämään aikaisemminkin jo tehdyn kehitystyön pohjalla, niin kuin ministerikin tuossa alussa sanoi, niin tätä LAPEen muutostyötä, jossa on sekä tämä lapsi- ja perhelähtöisten palveluiden kehittämisen linja ja sitten toisaalta tämmöinen niin kuin toimintakulttuuri ja sen lapsen oikeus- ja tietoperustaisuutta korostava linja. Ja niin kuin tämän niin kuin semmoisena isona tavoitteena on, että emme ole siitä vielä luopuneet, että me voitaisiin viedä näitä arvoja ja euroja samaan suuntaan. Että kuinka hyvin siinä onnistutaan, niin se jää nähtäväksi. Ja kyllähän tietysti arvokärjellä ensiksi mennään, että me ei mennä niin kuin sillä kärjellä, että meidän täytyy joka tapauksessa ikään kuin leikata tai säästää, vaan saada niillä uusilla toimintatavoilla ne asiat sujumaan sen perheen kannalta paremmin. Ja tosiaan tavoitellaan sitä hyvää kasvu- ja oppimisympäristöä lapsille ja nuorille, ja lapsi ja nuori on siellä keskiössä, ja hänen hyvinvointinsa ehkä ei niinkään aina synny siinä palveluissa, voi se joskus syntyykin, mutta oikeastaan se ensiksi syntyy siinä vanhempien kavereiden läheyhteisön siinä omassa kotona, ne kuitenkin ne ihan perusteet on, ja sitten monella tavalla palvelut ja ammattilaiset voi tukea sitä lapsen hyvinvointia ja auttaa niissä ongelmissa. Ja jos ajatellaan sitä uutta toimintaympäristöä, mihinkä ollaan menossa, niin Jaakko puhui tästä maakunnan sote-vastuista, joita odotetaan 2020 siirtyväksi. Ja samallahan sitten siitä seuraa se, että kunta jää, niin kuin näitä, jää varhaiskasvatuksen, perusopetuksen, nuorisotyön, liikunnan, vapaa-ajan, kun sivistyspalveluiden tämmöiseksi suurvaikuttajaksi ja toimijaksi, ja jolloin voidaan sanoa, että kunnan näkökulmasta niin lapset ja nuorethan on oikeastaan se tärkein, tai ainakin niin kuin palvelutuotannon kannalta niin kuin hyvin keskeinen asiakasryhmä. Ja tietysti sitten siellä kotikunnassa etenkin toimii monia järjestöjä, seurakuntia, myöskin yritykset on tässä lasten hyvinvoinnin vaikuttajana. Voidaan ajatella ei pelkästään palvelutuottajana, vaan vaikkapa kauppaliikkeinä, että miten valvotaan niitä alkoholi-ikärajoja ja kaikkea muita. Ja tietysti sitten ammattilaisten kouluttajat, yliopistot, ammattikorkeakoulut on myös keskeisessä roolissa, että miten se ajattelutapa siellä ammattilaistenkin mielissä ja toimintatavoissa muuttuu. Ja tietysti päättäjät ja johtajat siinä, että ne asiat vievät niihin, että se ei jää siitä kiinni, että ne yksittäiset ammattilaiset ajattelee, että kyllä mä näin toimisin ja kyllä mä haluaisin tämän ihmisen kohdata, vaan että heille on myöskin siihen edellytykset luotu ja että ne strategiat ja muut kun on synkassa sen ajatuksen kanssa. Ja no me tästä puhuttiinkin tästä lapsen ihmisoikeuksista perustana, mutta ihan kertauksen vuoksi, niin tämä sivistystoimi ja soteen kunnan ja maakunnan yhteistyön tärkeys lasten ja nuorten kannalta lähtee myös siitä, että vastuu siitä lasten perusihmisoikeuksien toteutumisesta on yhteinen. Että vaikka kuinka ne soteet siirtyy maakunnalle, niin siltikin niiden niin kuin valtio, kunta, maakunta on niitä viranomaisia, joidenka täytyy niin kuin saada ne asiat toimii yhteen. Niin että riippumatta siitä lapsen taustasta ja vanhempien taustasta ja maahanmuuttajuudesta tai kielestä tai uskonnosta, niin ne toimitaan yhdenvertaisesti. Ja myöskin niin, että lapsi itse voi vaikuttaa niihin itseään koskeviin asioihin. Ja tuossa alussa oikeastaan tämä asia katsottiinkin jo vähän toisesta kulmasta, että todettiin, että tässä niin kuin voidaan päätyä siihen lapsiystävälliseen kuntaan ja maakuntaan, kun sovelletaan sitä lapsen oikeuksien näkökulmaa näihin meidän omiin palveluihin ja strategioihin ja toimintoihin ja otetaan se myöskin se lasten oma näkökulma tosissaan ja käytetään sitä niiden päätösten tekemisen apuna ja tukena sitä tietoa, jota lapsista ja heidän hyvinvoinnistaan saadaan. No sitten vielä tästäkin me oikeastaan kyllä puhuttiin tästä
tosiaan tuli jo hyvin esille tuossa alussa, Titta kertoi, että täällä Pirkanmaallakin tämä Lape tuo sitä lapsi, nuoria, perhelähtöistä sisältöä tähän, ja Jaakkokin sanoi, että vallan niin kuin tehdään käytännössä sitä jo täällä. Ja samalla rakennetaan siltaa soten ja sivistystoimen palveluiden ja ammattilaisten välille. Ja sitä me tarkoitetaan tällä yhdyspinta-asialla. Että näitä yhdyspintojahan tietenkin on niin kuin muillekin asiakasryhmille. Että jos me ajatellaan vaikka työttömiä tai työnhakijoita, niin voi olla semmoisia asioita, jotka liittyy sinne TE-palveluihin ja kunnan palveluihin ja niin poispäin. Mutta nyt me puhutaan tästä niin kuin lasten ja nuorten. Se oli kiva. Mä ajattelin, että oliko se minun, kun mullakin on yksi kukkuu ääni. Joo. Ja sitten tietysti jos ajatellaan, kun tässä on niin kuin valtio mukana, niin aika useinhan on toimittu niin, että kun valtio haluaa jonkun muutoksen aikaan, niin säädetään laki. Että saadaan ne pykälät kuntoon, niin sitten tämä hoituu ja te alatte sitten siellä paikallisesti tutkimaan, että no mitä tässä oikein ajetaan takaa ja miten tässä on ajateltu toteuttaa. Ja koitatte tulkita, että meillä ei tässä nyt ole vielä yhtään lakia säädetty, että ei poissuljeta sitä, että lakeja muutettaisiin, jos se on tarpeen, mutta enemmän lähdetään siitä kouluttamisen, verkostoimisen, innovoinnin, juurruttamisen, valmentamisen, yhteisen sen, punaisen tai vihreän langan löytymisestä. Ja siihen, että vaikutetaan tämän muutostyön jatkumiseksi pitkäjänteisesti myös yli hallituskauden. Että tämä ei ole semmoinen niin kuin 4 vuoden hanke, että no sittenpä aloitetaan, mikäs hanke me sitten aloitettaisiin, vaan että luodaan semmoista yhteistä ajatustapaa, joka voidaan jakaa ja joka juuri perustuu siihen YK-sopimukseen. Että se ei ole sillain niin kuin hallituksen omistuksessa. Että vaikka ei tykkäisi Sipilän hallituksesta, niin voi ajatella, että minä edistän tässä nyt sitä lapsen oikeuksien asiaa tällä asialla. Ja niin kuin Jaakko sanoi, että vaikka se ei tykkäisi sote-uudistuksestakaan, niin siltikin tässä voi olla mukana, koska tämä oikeastaan tarvitaan ihan riippumatta siitä sote-maakuntauudistuksesta. Että tavallaan joka tilanteessa näitä täytyy ajatella uudelleen. Ja oikeastaan tämä me kyllä nyt käsiteltiinkin, tämä kokonaisuus, että mitä me ajatellaan tällä hyvää arkea yhdessä lähellä. Ja menisinkin nyt sitten siihen, että miten me teemme sitä uudistusta toisaalta niin kuin jokaisen maakunnan alueella ja myöskin sitten kansallisesti yhdessä opetuskulttuuriministeriön ja STM:n kanssa. Ja yhdessä myöskin järjestöjen, esimerkiksi MLL on hyvin paljon mukana, mutta onko täällä MLL:n ihmisiä? Joo, on tosi monessa maakunnassa ja sitten myöskin seurakunnat ja kirkkohallitus on tässä mukana. No, varmaan osalle teistä onkin tuttuja nämä maakunnalliset kehittämiskokonaisuudet, mutta tässä nyt laitan ne kaikki näkyville, niin ehkä on hyvä kuitenkin se kerrata, että tosiaan tässä maakunnallisesti työtä tehdään niin koko Suomen alueella, että jokaisessa tulevassa maakunnassa on tämmöinen muutosagentti, ja sitten jokaista on velvoitettu perustaa ne kuntien laperyhmät ja maakuntien laperyhmät, joissa on niin näitä eri sivistystoimen, soteen, järjestöjen, seurakuntien, myöskin nuorten näkökulmaa mukana. Ja jokainen maakunta-alue sai valita siihen, että mihinkä näistä 4 kokonaisuudesta lähtee mukaan, ja Pirkanmaahan on mukana näissä kaikissa. Että meillä on sitten maakuntia, niin kuin vaikka Kainuu on mukana vaan tuossa perhekeskustoimintamallissa, ja perhekeskustoimintamalli onkin niin kuin kaikkein laajimmin näistä levittynyt, että ihan koko Suomen alueella verkostoidaan niitä lasten ja perheiden, etenkin matalan kynnyksen palveluita tämmöiseksi toimivaksi kokonaisuudeksi. Lähinnä niin kuin soten sisällä, mutta myöskin niin kuin varhaiskasvatuksen, etenkin avoimen varhaiskasvatuksen puolelle ja sitten järjestöjen ja seurakuntien vastaavien niin kohtaamispaikkatoiminnan puolelle verkottuen. Ja tämmöisiä perhekeskuksia, ne voi olla joko taloja tai sitten semmoisia enempi verkostomaisia tai digitaalisia. Ja näitä on jo nyt olemassa, mutta varmaan muutamia 10 ihan perustettunakin. Ja tämmöisiä kohtaamispaikkoja varmaan niin kuin jo 100. Ja osassa nämä perhekeskuskonseptit toimii enemmän niin kuin neuvolan ympärillä, niin kuin sote-puolella, mutta esimerkiksi Laukaassa on semmoinen perhekeskus, joka toimii ihan
koulukampuksella, että missä on se niin kuin, eri kouluasteet siinä samassa kokonaisuudessa. No sitten varhaiskasvatuskoulu oppilaitoskehittämisessä ideana on se hyvinvoiva lapsi oppii ja kasvaa, eli siellä tehdään paljon työtä, mikä tukee sitä opetussuunnitelman antamaa suuntaa kaverisuhteiden kehittämisessä, harrastuksien tukemisessa, oppilashuollon työskentelymalleissa, oppaissa, sähköisissä palveluissa. Erityis- ja vaativammat palvelut on, verkostoidaan keskenään, eli tarkoittaa niin kuin sosiaalipuolen, vaikkapa lastensuojelu, sitten lastenpsykiatria, nuorisopsykiatria, erikoissairaanhoito, mutta myöskin sitten tuo VIP-verkosto tarkoittaa sivistystoimen vaativia palveluita. Mä en tiedä, onko täältä, otteko kukaan vaikka sairaalakoulusta tai valtioerityiskoulusta. Tämä tarkoittaa tämän tyyppisiä palveluita. Ja luodaan nämä 5 osaamis- ja tukikeskusta, josta Tampereelle tulee yksi. Ja sitten toimintakulttuurikokonaisuudessa on sitten niitä toimia, joilla suunnataan etenkin siihen lapsiystävälliseen kuntaan ja maakuntaan. Lapsivaikutusten arviointiin, lapsibudjetointiin ja niin poispäin. Ja tuossa on tuosta perhekeskuksen kokonaisuudesta kuvaa, mutta mä mietin, että voi olla, että katson tuota aikaa, että jos mä menen tästä eteenpäin, teille ehkä tämä on kuitenkin, ja voi tulla teidän niistä omissa esityksissä tulee, joo. Mutta ehkä yhden semmoisen niin kuin kansallisesti tärkeän asian otan esille, että meillä osana tätä LAPEA toimeenpannaan tämmöinen, sanotaan sitä kasvun tuki kokonaisuudeksi, eli levitetään näyttöön perustuvia vanhemmuuden tuen menetelmiä osaksi palveluita, niin koulun, oppilashuollon, sosiaali- ja terveystoimen palveluita. Teillä taitaa lapset puheeksi -menetelmä olla näistä niin kuin eniten käytössä, jolla on myös semmoisia toimintakulttuuria uudistavia niin kuin, tavallaan asioita sisällä. Ja tämä on niin kuin sillä tavalla tärkeä asia mieltään noin niin kuin periaatteellisestikin, että mehän puhutaan tosi paljon siitä, että koulun laatua pitää kehittää ja varhaiskasvatus pitää olla laadukasta ja mahdollisimman moni lapsi varhaiskasvatukseen. Ja se on niin kuin näissä LAPEnkin tavoitteissa. Mutta toisaalta me tiedetään, että me ei pystytä kaikkia niitä eriarvoistumisen taustatekijöitä ratkomaan siellä varhaiskasvatuksessa, eikä koulussakaan. Vaan tarvitaan semmoisia vaikuttavia menetelmiä, joilla voidaan tukea sitä lapsen ja vanhemman vuorovaikutussuhdetta silloin, kun huomataan, että joku siinä kodin ilmapiirissä mättää, se tuo lapselle ongelmia oppimisessa, mielenterveydessä, itsetunnossa. Ja tämä ei niin kuin tarkoita sitä, että me halutaan jotenkin osoitella, että jaha, täällähän on huonoja vanhempia, että alkakaapas nyt ryhdistäytymään, vaan tämä on enemmän sellaista universaalia yleistä tukea, joka olisi kaikkien saatavilla eri elämäntilanteissa, mutta myös silloin, kun vanhemmat niin kuin usein itsekin tunnistaa ja haluaa vaikkapa tukea murrosikäisen lapsen kanssa, niin niitä keinoja olisi saatavilla. Sitten kansallisena tuossa sanottiin, että tehdään paljon niin kuin täällä maakunnissa työtä, mutta meillä on myös aika isoja kokonaisuuksia tämmöisenä kansallisena kehittämistyötä, että hyvinvoinnin seurannan tietopohja laajenee. Sitten oli tämä kasvun tuki, mitä sanoinkin. Sitten meillä on tämä yhdyspintaselvitys, josta kohta sanon muutaman sanan, eli miten niin kuin tämmöisessä johtamisessakin tuodaan tätä sivistystoimen ja soten yhteistyötä. Sitten kun sotessa tehdään tätä tämmöistä yhteistä asiakassuunnitelma-ajattelua, niin me halutaan ulottaa se sillä lailla sivistystoimen puolelle, että me saataisiin luotua semmoinen sähköinen alusta, millä voidaan jakaa ne soten asiakassuunnitelmat ja sivistystoimen suunnitelmat sen saman lapsen osalta. Ja tämä nyt etenee. Sitten meillä on lastensuojelu, haetaan erikseen ratkaisuja. Ammattilaisten osaamisen uudistamisen puolella haetaan, myöskin vaikutetaan. Oikeusministeriö vie eteenpäin lapsenhuoltolain uudistusta, millä halutaan tukea vanhemmuuden jatkumista myös eron jälkeen. Että tässä olikin niistä huoltoriita-asioista kysymys, niin niitä ehkäistä. Ja sitten on myöskin, me toimimme niin kuin yhteydessä myöskin opetuskulttuuriministeriön tämmöisiin niin kuin omiin kehittämistoimiin, jotka ei alunperin olleet niin kuin osa LAPEA, vaikkapa varhaiskasvatuslainsäädännön uudistus, peruskouluuudistus, mutta on halunneet tuoda ne niin kuin osaksi tästä, että aina keskustella, että miten nämä saadaan sopimaan yhteen. Ja aika usein, oikeastaan mä nyt ylitän tuon toimintakulttuuriasian, oikeastaan siitä jo puhuttiinkin paljon, että ihan pelkillä lakipykälillä ei saada näitä oiottua, vaan
vaan tarvitaan sitä semmoista myöskin yhteistä, niin kuin yhteisen lapsen näkemistä niiden omien hallinnonala- ja organisaationäkökulmien takaa. Mutta ihan pari semmoista, mä ajattelin, että mä aloitin ehkä pikkusen myöhemmin, kun, eikö, saanko mä 5 minuuttia? Joo, no niin, hyvä. Kun tästä lasten ja nuorten, jos vähän niin kuin palataan konkretiaan, että mitä se niin kuin, miten se niin kuin voisi tarkoittaa sitten, että miten me saataisiin niistä palveluista lapsia perhelähtöisiä, paitsi näitä kaikkia systeemiä ja järjestelmiä ja suunnitelmia, niin minusta on niin kuin hyvä ajatella, missä te sitten toimittekaan koulussa, päiväkodissa, sairaalassa, lastensuojelussa, kuntoutuksessa, oppilashuollossa, väkivallan ehkäisytyössä, että miten te arvioitte sen oman palvelun laatua, että teillä on tietenkin ammattilaisilla niin kuin omat tärkeät kriteerit, mitä te mietitte ja olette käynyt kouluja monet vuodet, että mikä olisi hyvä sairaala, ja, tai tietysti vanhempien käsityksiä usein kysytään ja otetaan varsinkin vammaisten lasten osalta usein käy niin, että niin kuin vanhempien näkökulmia saatetaan keskittyä, mutta sitten myöskin ne lapsen ja nuoren omat käsitykset siitä, että mikä tästä palvelusta tekee laadukasta ja minulle merkityksellistä ja niin kuin minun tarpeisiin vastaavaa on semmoisia, joihin on tärkeää oppia perehtymään ja sitä juuri tällä kokemusasiantuntijatyöllä, josta täälläkin oli mukana, niin haluamme niin kuin tuoda esille, että mulla on tuossa pari kuvaa, tuossa yhdessä lapset syö ja toisessa on isän kanssa katsotaan ikkunasta, niin nämä on semmoisia hyvin tyypillisiä asioita, mitkä liittyy lasten niin kuin eri palveluiden laatukäsityksiin. Että vaikkapa koulusta, jos mennään kysymään, että mikä on hyvä koulu, niin saattaa opettajia harmittaa, että niin moni lapsi puhuu siitä kouluruuasta, että siellä oli hyvä ruoka tai ei ollut hyvä ruoka. Mutta se on vaan niin kuin fakta, että se on usein lapsille tosi tärkeä osa sitä kokonaiselämystä. Ja niin kuin tavallaan se on osa sitä oppimiselämystä. Tai vaikka sitten sairaalassa, niin se, että voiko, tai jos et saako vanhemmat olla mukana, vai pitääkö mennä yksin, tai missä tahansa tämmöisessä, niin on tosi tärkeitä asioita. Että nämä on niin kuin semmoisia, että hyvä niin kuin viiä sitä asiaa sillä lailla käytännön tasolle, että ei jää niin kuin liian ylätasolle miettimään. Ja sitten me tuodaan myöskin uutta tietoa tähän koulun kehittämiseen, näiden siitä näkökulmasta, että kouluterveyskysely tuottaa jatkossa tietoa, missä eri lasten taustatekijöiden mukaan voidaan nähdä niitä tärkeitä asioita, hyvinvointiasioita. Että jos vaikkapa tämä kokee olevansa tärkeä osa luokkayhteisöä, niin jos katsotte siinä, niin 66% 4.–5. luokkalaisista kokee olevansa. Mutta sitten, jos otetaan tuo sijoitettu kodin ulkopuolelle tuo sininen palkki, niin 54%. Tai sitten ulkomainen syntyperä 57%. Toimintarajoitteinen on erityistä tukea saava vammainen lapsi 60%. Et ihan kaikilla näillä kouluasteilla, niin lapset, joilla on jotakin ikään kuin erityistä, niin he eivät koe olevansa niin hyvin siinä luokkayhteisössä. Että jotakin pitäisi kehittää. Ja mä menen nyt tähän tarkemmin, mutta ihan ne samat näkyy näissä, vaikkapa yksinäisyys, niin ihan samanlainen linja, että tarvittaisiin toimia siihen, että miten me paremmin osattaisiin niitä erilaisten ja eri taustaisten lasten näkökulmia huomioida. Ja ihan lopuksi mä halusin sitten vielä palata tämmöiseen vähän niin kuin abstraktisempaan asiaan ja sen yhdyspintaraporttiin, joka liittyy tähän sivistystoimen ja soteen tärkeyteen ja oikeastaan siihen niin kuin lähestyn tällä raha-asialla. Kun me ollaan tuolla Pohjois-Pohjanmaalla tehty tämmöinen pilottilaskelma siitä, että paljonko Pohjois-Pohjanmaan maakunta laittaa lapsiin rahaa, niin kuin kunnat ja sote. He laittaa niin kuin noin 1 miljardin. Niin olisitteko arvannut, että se menisi tuolla tavalla, että ne sivistyspalvelut on 84% ja ne sote-palvelut onkin vain 16%. Et se, sitä ei ehkä olisi niin kuin arvannut. Että tässä on jos näette niitä vähän tarkemmin, että se on tosiaan aika helppo miettiä, kun se on, voitte aina panna nollia perään tuohon, sivistyspalvelut on toi noin 840 000, sote-palvelut 160 000. Jos katsotte sitten vaikka sieltä
sotesta kodin ulkopuolelle sijoitetut lapset, niin se on aika lailla sama summa kuin koko lasten päivähoito Pohjois-Pohjanmaalla. Ja sitten jos mietit tätä kokonaisuutta, että Jaakolla on tarve saada näitä sote-menoja hillittyä, niin pystyykö Jaakko oikeasti hillitsemään ne sote-menot toimimalla vaan tämän saan 16% sisällä? Niin, että ei se kyllä saa, muuta kuin jollakin ihan tosi väkivaltaisilla ja niin kuin hankalilla toimilla, jotka vaikuttavat niihin palveluihin. Että Jaakon täytyy saada nämä Pirkanmaan kunnat ja toimimaan niin kuin tavallaan samaan, puhaltamaan yhteen hiileen. Ja se, että miten siellä koulussa toimitaan, varhaiskasvatuksessa toimitaan, niin tukemaan sitä kokonaisuutta. Ja siitä on niin kuin kyse tässä yhdyspinta-asiassa, että me niin kuin nähtäisiin sieltä kunnan ja maakunnan soteen ja sivistyspalveluiden näkökulmasta, että kuinka me saadaan sinne lapsen ja nuoren kehitysympäristöön ne yhdyspinnat toimiin, että onko siellä se ihminen, joka kohtaa ja hoksaa ja pitää ne langat käsissään, miten me saadaan siellä näissä palvelukokonaisuuksissa ne asiat toimii, perhekeskuksessa, koulussa, nuorten palveluissa, kuinka me saadaan siellä Jaakon strategioissa ja suunnitelmissa ne asiat toimiin, ja kuinka me saadaan vielä siellä valtion tasollakin ne toimii yhteen, niin kuin OKM ja STM kesken. Niin tätä työtä me nyt parhaillaan tuolla ministeriössä tehdään yhdessä OKM kanssa, ja mä en vähän tästä hyppään, kun mulla oli vähän liikaa aineksia, mutta että niin kuin tällä hetkellä niin kuin ponnistellaan tämä yhteisen kansallisen tahtotilan suhteen, ja ministerit miettii, että kuinka voitaisiin niin kuin varmistaa semmoinen yhteinen lapsi- ja perhestrategia Suomeen, että kaikki niin kuin puhaltaisi yhteen hiileen, niin kuin riippumatta siitä, että miltä hallinnonalalta tullaan. Ja myöskin sitten ministereiden suosituskirja on tulossa kuntiin ja maakuntiin siitä, että kunnat ja maakunnat pitää alkaa niin kuin miettiä näitä kuvioita, että miten nämä sovitaan, että miten ne kuraattori- ja psykologipalvelut siellä kunnassa toimii, miten se kouluterkkari sinne tulee, miten ne erityistä tukia tarvitsevien lasten palvelut sinne kouluun järkätään sitten 2020. Ihan niin kuin yksityiskohtaisesti miettimään. Ja sitten samaten mietitään tätä tiedolla johtamisen kokonaisuutta, että miten ne kaikki tiedot kulkisi mahdollisimman hyvin. Ja käy mennä tuohon sen tarkemmin, mutta että muista tuosta vielä, että meillä on ministerit jo päättänyt, että me valtio niin kuin rahoittaa tämmöisen LAPE-akatemian jokaiseen maakuntaan. Eli tämän vuoden lopulla olisi alkamassa semmoinen niin kuin koulutusprojekti päättäjille, missä niin kuin tuodaan tätä näkökulmaa, mitä minä tässä nyt esitin, niin kuin, että kuntien päättäjät, maakunnan tulevat päättäjät niin kuin perehtyisi tähän lasten, nuorten ja perheiden asiakasryhmän asiaan. Ja niin kuin ajatus on tosiaan se, että kun niin kuin ministerikin sanoi, että varmaan 20 vuotta näistä on puhuttu, että ei näissä sillä ole ihan hirveästi radikaalia uutta kellekään, että miten tämä pitäisi toimia. Mutta että ihan oikeasti, että koitettaisiin saada niin kuin tämä nyt kerrankin palikat kohilleen ja niin kuin ne lapset ja perheet siihen keskiöön näiden eri toimijoiden kumppanuuksilla, mitä meillä tässä on. Ja sillä tavalla on itse kyllä toiveikas, että meillä on tosi hyvä henki ja meininki kyllä joka puolella Suomea, että ollaan niin kuin havaittu, että nyt pitäisi niin kuin mennä eikä meinata. Ja siihen tämä sote-uudistus tietyllä tavalla antaa semmoisen omanlaisen niin kuin mahdollisuuden, kun asioita joudutaan miettimään uusiksi. Toki siinä on riskejäkin, mutta on myöskin mahdollisuuksia. Kiitoksia. Kiitos Maria-Kaisa.